SDP ja perussuomalaiset ovat valmiit hallitustunnusteluihin 3 puolueen mallin pohjalta. Sekä Jutta Urpilaisen että Timo Soinin mielestä pelin seuraava siirto on nyt kokoomuksen Jyrki Kataisen käsissä. Demarikansanedustajat tapasivat kannattajiaan tänään Helsingin asema-aukiolla. SDP:n puoluehallitus oli hetkeä aiemmin päättänyt, että demarit ovat valmiita kokoomuksen vetämiin hallitustunnusteluihin yhdessä perussuomalaisten kanssa. Se on nyt lähtökohta ja siitä lähdetään ainakin meidän puolelta neuvottelemaan. Tuo Portugali-asia kuitenkin on sellainen, mikä tulee ensimmäisenä esiin näissä tunnusteluissa. Mitä te vastaatte siihen, että pitääkö Portugalia tukea vai ei? Me olemme koko ajan asettaneet Portugalin tuelle ehtoja ja se ehto on se, että pankkien ja sijoittajien vastuu toteutuu. Kyllä mä näen, että nyt ylipäänsä tässä etenemisessä pallo on ministeri Kataisen käsissä. Vaalipuheet ovat kuitenkin vaalipuheita ja niistä voivat kaikki hallitusneuvottelijat vielä joutua tinkimään. Samaan aikaan perussuomalaiset etsivät eduskunnasta suurempaa ryhmähuonetta ja varautuvat niin ikään hallitustunnusteluihin. Puheenjohtaja Timo Soini vaikutti jopa luottavaiselta. Kuinka vaikeita hallitusneuvotteluja te ennustatte? Kyllä ne varmaan vaikeat on, mutta uskoakseni eivät mahdottomat. Selvitäänkö 3 puolella vai pitääkö ottaa vielä lisää puolueita hallitusneuvottelupöytään? Tämä on hyvä pohja katsoa tämä kierros näin. Entä voisivatko perussuomalaiset sittenkin vielä tinkiä kielteisestä kannastaan Portugalin tukemiseen? Nyt neuvotellaan ja sitten katsotaan mihinkä päädytään. Se on tilanne. Soini vakuuttaa eduskuntaryhmänsä pysyvän ruodussa. Niin, me käydään sellaiset neuvottelut, että tulee sellainen ohjelma, johon sitoudutaan sitten. Että se on selvää, että jos mukaan lähdetään ja sitoudutaan, niin siinä sitten myös ollaan. Myös perussuomalaiset odottavat nyt Kataisen seuraavaa siirtoa.